Joo, sehän on keskiviikkoa. Vähän on semmonen aika vilipunen ilma. Yöllä on ollut jo pakkasta ja... Mutta on se nyt tässä ollut useampana päivänä ja pakkasen puolella. Nyt käyn viimeisen kerran kirpputorilla. Sitten pöytä tyhjentämässä pois. Missä kyllä hirveästi ennen sitä tavarataa on. Että... Se on muuta se isännöitsijä homma, kun jokuthan sekoittaa nyt kiinteistöhuollon ja sitten isä, kun jokut sillä on sanonut, että joudut sitten isännöitsijän kanssa töihin, niin ei se isännöitsijä ja kiinteistöhuoltohomma, niin ne on kaksi eri asioita. Että... Isännöitsijät hoittaa ihan eri asioita ja kiinteistöhuolto pitää sitten muista asioista huolta. Ja ei minun tarvi sen ukon kanssa olla missään tekemisissä. Toki semmoisessa yhteydessä voi pisännyt, että se kanssa olla tekemisissä. Semmoisessa sen kanssa voi olla tekemisissä, niin voi joutua, jos olet tuossa nyt kiinteistöhuollossa, missä oletkin harjoittelussa, niin sitten niin siellähän voi pisännyt tulla sanomaan, että tuolla on tehty semmoista ja tämmöistä. Ja minä sanon sille, että haista sinä aukkoa vittu. Tuommoiset jää jäljelle. Tutti, millä mitataan vaavalta kuuhe, lasi, sitten näitä korukaikkeja lävityskoruja, ja jotta vuotteita, mutta tässä on, mitä jää, jäljelle sieltä pöydästä. Kukaan ei ostanut Fitsin tuopit ja semmoista, mutta kukaan ei ostanut Oluin legendarista tuoppia. Tälläkään ei ollut lopussa hinta kuin 50 senttiä. Otetaan se itselle sitten. Semmos. Tulihan sieltä kaikkien muutama euro. Mutta paljonko niin... Se oli sitten se ihan yhteys, niin sitä me emme sano, koska se voi aiheuttaa jollakin persereiden kiristystä. Tarkoittaa sitä, kun persereikä menee tiukalle kuin viulun kieli. Ja siellä tuntuu niin kuin siellä olisi sorakokkero välissä. Se on syyksi, emme kerran nyt todellista sitten viimeistä yhteissummaa, paljonko kirpputori toi. Joo, se on jumppa. Jumppahomma nyt vejetty tuossa tuas ja Nyt pitäisi lähteä tästä kotiin ja pää. Talava hallis, että kävi vielä ja no tuo ei ole, alapahdossa ei myydä tupakkia. Siellähän on punainen maito, sitten on kananmunia ja lohi filepala. Tämä se on hyvä. Joo, tämä on illan puolella ja kohta lähti suihkuhommiin tuossa suihkussa käymään ja pesulla ja sitten minä kuppuin vielä tuossa semmoisen robaattilupätkän yhden vielä tullua tänne. Siinä tullaan sitten yksi mielenkiintoinen juttu, mikä kiuruvelekki kävi tänne, niin mitä siinä matkalla oli, siinä oli jotain mielenkiintoista. Että minä kerron siitä sitten tarkemmin, mitä siinä tapahtui ja oli tuossa. Mutta ei tässä tämän kummasemmin.